vaan se taas valahtaa lavoillensa ja sit mennään taas sitä samaa vanhaa turpamaassa piperrystä. Sisäpohje edempänä, sun on vaikea joustaa vasemman lonkaa, kun sisäpohje menee niin taakse. Ja taas säätele askelia. Ja sit kato, kun sä opit tän systeemin, ja se hevonen oppii tän systeemin, niin sittenhän sä voit leikkiä tällä ravilla niin kuin loputtomiin. Tehdä eri pituisia askelia. Ja heti just näin. Eli siinä meinas tulla niitä vähän epätahtisia ja nopeita askelia, jolloin sä välittömästi reagoit siellä istunnan puolipidätteellä. Ja sit vaihda vielä kerran suuntaa, koska nyt tää ravi on laadullisesti paljon parempaa, niin nyt koklataan, saat sä sen vielä samalla systeemillä sinne toiselle puolelle. Ja sit itse oot sillain tarkka niistä käsistä, että sulla helposti se... Tää on tää klassikko. Vasen käsi vähän jumittaa ja oikea tahtoo välillä olla vähän liiankin kevyt siinä tuntumassa. Sehän tulee siis hevosen ja vasemman käden ulkokäden sormen siirtää, ei koko. Noin, oikea käteen. Oikea käteen. Eli pudota vähän sisähartia, polkista sisäkyynärpäätä. Näin. Ja ajattele niitä erilaisia raveja sille, pieniä askelia ja ratsata oikeeta pohjetta vähän vielä sitten läpi niiden jarruvaiheiden aikana. Näin. Niin, että se vähän nostaa sen oikean lavan sieltä vielä. Oikea käsi ei tarjoa mitään satunnaismyötäyksiä. Tällaisella hevosella voisi laittaa sen myötäyskielon. Et vain lihaksia rentouttamalla. Ulkokäden sormet, oikea pohja ei ole ihan tarpeeksi. Läpi katso, että se lähtittää. Tässä saadaan vaan se oikea ohja käteen ja sen kautta oikea pohja läpi ja oikea lapa vähän ylös. Niin sitten tää puoli tulisi samanlaiseksi. Näin, juuri näin, oikein hyvä. Ja tässä se nyt oikeesti jo kantaa ulkokäden sormet. Oikea ohja kädessä, huomaatko? Puree kiinni vasemmalta, niin sä harhaudut niin kuin se, siinä hukkaamaan tuntuman pois.